Olipa huono lento. Tuleeko sieltä herra hikoilija käymään? Se hemmosa iltaa. Riihaulut on siitä. Täällä voi olla maailmassa. Haulikko siitä lähtee. Mikään kaveri ei ole löytänyt haulikkoa. Bad log. Saisinko teiltä herrota haulikon kenties? Kummonen patiikka ja... Kupas me ekaista ampuu. Sieltä taitaa tulla taistelijan mestari. Ai voi. Olet vihainen mies. Teikkapa vielä kerran, Petra. Mitäs hittää mä tein mun skopeseen selityllä taas aivan sen. Siinä. No niin herra hikoilija. Täällä on vielä yksi kaveri. En vaan tiedä missä. Vähän sellainen tyyppi, joka ampuu myös niin puolella, että se vaan yrittää törppartaa tai ampuu vaan, kun joku seisoo paikalla, niin se on siellä näin. Mä veikkaan, että on jotain täällä. Mitäs tapahtuu, jos tällä käyttää riftiä? Mä voin täällä mahdollista. Aa, tossa. Odotas hetki lauta siinä. Hello, hello. Oletko sinä Retairon kuningas?
Retaron kuningas näki sinne. Ja kuka sinä nyt ampuu? Mene sinä muualla. No voi vitsi, toi pioneeri kuoli tonne. Rakentaa. Haulikolla olisi kiva osata ampua hittamaan. En oikeesti osaa. Mä ajattelin, että tänään kaikisen sati haulikolla ohi melkein mitä vaan. Ei vaan lähde pentele junoon. Tommonen petiikka siitä ja mitäs siitä löytyy? Pesaria jotain muuta rumilusta. Taas tästä kultainen skari. Aapa ois kyllähän kova. No, vedän aaralle. Joo, eli mun lumilauta oli tosiaan täällä. Nyt mulla trappeja on. Nois, se säästää aikaa ja vaivaa meiltä. Dudiirillä lumilauta jatketaan taivalta. Kyllä saa käyttää lumilauta. Nyt aloitetaan ja sieltä saltiin tai jotain. Siinä olisi trappi, mutta antaa olla. Tää on oikeastaan lumilauta vaan paras keino tähän sooloon. Tällä voi etsiä kavereita. Toivottavasti maksaa yhden tapon, mulla peiläsin tuolla laudulla, joo. Dodi. On aika lähteä pois servulta. Siinä on, mutta ihan sama, missä tarvitaan mihinkään. Pom pom padam, pom padam, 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 pom pom. Se nyt maksoi meikäläisellä yhden tapon, että mä tuolla lumilaudulla törmäsin vähän väärää mestaan. No vaikka mä olisin muuten saanut molemmat. Onks laudan päällä paitaa? Just. Niin, sieltähän tulee lumilautamies. Puuhun landas se kaveri. Voisko tähän rakentaa? No vaikka nyt on vähän myöhäistä, mutta... Mitä se alkaa oikeesti mennä niin paljon aikaa loukkaan noihin tilanteisiin? Mitäs sulla oli? Kultainen pesari. No muuta tarvii. No niin kaikki terapia. No mulla on yksi pentelä, mutta... Perhana. No. Mitä pitäis sulla niinku nollan pingi, että sä voit rakentaa aina niinku mihin sä haluut. Tulee joka ikinen kerta. Mä tunteisin tommonen. Ota sieltä se yksi trappi. Se piikkaa ihan just.
Semmonen lähtee. Platinan mies sinne, vai mikä olikaan Platinis, The Dead tai Taken. Vaikee nimi. Ah, se saakin kultaisen auton meille kotiin kuljetuksella. Kiitos. Ei tarvitse lähteä hakemaan sitä yhdeltä. Tässä mennään tästä. Aikkele. Varastu kyllä vaan. Aini se trappi hitto. Hyvä kun sanoit. Padam pam padam pam padam pam padam. Noin. Tämä tarvii, ei oikeastaan mitään, mutta kun kultaisen skorin sais. Tommonen rakenne on jollain. Onks täällä kun ei? Kato ei oikeesti käyttänyt riftiä tuolta hemmetin linnasta. Tässä käy, eikö en minä tiedä. Tietenkin tulee oikeesti ikoilemaan tänä. Mä niin, noin. Never mind. Eikä tätä kohtaa joku löydy. Mä vaan mietin, että nää kaikki kökki jossain peistissä, niin... Pitääks mulla lähtee puskee sinne hemmetin linnalle mikäliä? Se linna tuossa siellä vuoren päällä tuolla. Alright, alright. Ei iske semmoitteen linnan siihen pystyy. Mitä tekee vastusta ja seurataan tilannetta. Vastasta jäi nukkumaan tonne. Tää kaveri tekee. Eli toi ikkuna. Alright, kaveri ottaa sieltä hittiä. Näkälänikin ottaa hittiä, josta huit sinne varasta. En tiedä mistä. Eikö mennyt oikeesti jäädä pulkaa tää näiden kavereiden kanssa tota? Joku peruna ampuu, mut kummiskin on. Vitsi toi kaveri ihan oikeesti on hemmetin vuoro. Se on puskakin vielä päällä. No mä menen hakee sitä äijä. Näin hermattomasti. Hän puu mua lai... Termaalilla tai skopelilla tai en tiedä... Termaalilla nopeampi. Kuules nyt ihan ihmeä ei. Tätä on ärsyttävää kaveri. On aika lähteä. Uutyö. Joo, termaalla samoin tykittäis niinku. Tossa on joku äijä ja sitten täällä on ne kaks äijä. Jos mä täältä saisin heavy sniperin tai silu. Silusnaipperi voisi ampua tuonne vuorolle se yhä.
äijän kevyräisen. Okei, toi lähti lanspeilla, joten tossa voi olla vielä ajan tossa tiilipeississä. Eli toi nyt tappanut sitä. Todennäköisesti on mistä? Mistä sä mua ammuit? Iso potku. Siitä kaveri iskee. Mä en tiedä hikoida, mutta ihan hemmetin yliaktiivinen äijä. Mä en mä tiedä. Ehkä mä vaan kateellinen sen pelityys, josko tapahtuu ne jotkut. Koska esim. Noissa pop-up kapeissa se on mun heikko, se on pelaa vähän liiankin passiivisesti. Mä muuta äijältä armoria, niin mä saatan päästä sen menemään. Kun mä se lähtee jahtaa sitä kun hoilu aivan. Mä kyllä onnea löytää noin raudat ja minit tuosta. Ärsyttää vaan teikkö tää, se on niinku top 10. Builds vaihtetaan ja sitten on noita kavereita, jotka vaan teikkö sitten odottaa tilaisuutta törkkaa. Tai niinku ampua selkää tai näijää, joka niinku builds vaihtaa tai yrittää hiilaa builds vaihtiin jälkeen tai muuten varrot, en mä tiedä, ärsyttävää. Ennen tai niin erilaista. Tietenkin se johtuu siitä, että ennen porukka oli huonompaa pelaamaan, eikä ollut rakentaa, niinku, ei ollut turbo-buildingia eikä mitään tämmöstä. Tämmöstä, mutta... Ampuu mua selkää. Orkin näin. Mä haluan puistumaan, kun taisi etenä parit 90.
Annas mulle matkot tuolla toverhän, mä en näytä sitä yritin. Pentele, hitto soikoo, just tää. No joo, ihan sama. Mä ajattelin heittää teille vähän video soolosta tässä. Tässä kun moni on pyytänyt mua vetää soolostriimiä, se on mun striimasi vielä YouTubeen ja näin. Mä itse striimasin Twitchiin tuossa perjantaina vähän sooloja. Pari soolosquad-matsia ja näin. Tää semmoista tulee iltaisin Twitchiin aina silloin täällä, mutta tässä teille soolomatsi. Muistakaa seurata meikäläistä täällä tuben puolella, kuten myös Twitchissä. Eli Nyyrikki Mikki sinä löytyy Twitchistä. Ja käyttää creator-koodina pallo2, jos haluatte auttaa meikäläistä. Jos ottaa ottaa meikäläistä tota. Mutta ei kai siinä se enempää. Toivottavasti nautitte videosta ja tota, mä ajattelen tehdä teille lisää videoita ainakin tälle viikonloppusi. Että arkisin striimien jälkeen näin. Ei mulla hirveästi ole aikaa tai energiaa pelata Forttia, mutta viikonloppuisin. Viikonloppuisin yritän tehdä videoita. Ehkä mä teen viikonloppuisin myös arkipäiville videoita, you know. Mutta jees, ei siinä. Kiitos ja kerro, että katsotte videon, toivottavasti nautitte ja tykätkää, jos tykkäsitte videosta ja kertokaa MC eteenpäin. Meikäläinen kiittää ja kuittaa, se on moi.